oli? Heitit hyvää kännykän menemään. Ei se toimi enää. Vanhakin oli jo. Ja haisi pahalle. Ne aina alkaa haista pahalle. Jostain syystä. Ark, nyt ei riitä edes 10 vespalamia. Tässähän on vaan akku loppu. Vanha se on. Ja rikki. Kyllä uusi on aina parempi. No eihän oo. Kun vanhasta pitää huoli, niin se on kuin uusi. Just niin. Tavaroista pitää mitää huoli. Ja mieluutin hankkia vaan semmoista kampetta, että niitä voi päivittää ja korjata. Meikä kyllä ottaa nämä vanhat kännykät ja päivittää ja korjaa ne. Ja rahoksi, kun pistän ne myyntiin. Ne mulle heti parikymmentä. Ark, saat yhden ja opettelet pitää siitä huolen. Mitä nää nakke muuten meinaat tehdä niillä kaikilla rahoilla, kun oot myynyt ne kännykät? No, ostaa varmaan uuden kännykän. Ja kutsutteko minua?